Adonis, Shepard. They currently have no leads. What a shame. Also, according to CSEC, Adrell recently passed through customs. The CSEC office may have more information. Voi kyllis moi, mitäs tällä kertaa kulmilta kuuluu. Puhutaan yhteiskunnallisista asioista, jota oli käyttäjä Mike Hill ehdotellut. Kiitoksia tästä. Eli jälleen muistakaa, että kyseessä on minun mielipiteeni ja kokemukseni, että ei tarvitse lähettää mitään poliiseja perään, vaan koska sanoin jotakin, mikä saattaa olla huonoa läppääkin. It should be easy. We don't see many drell here. There we go. One of my men reported a drell recently. And he was talking to Mouse. Interesting. Mouse? Ah, petty criminal. Probably not the guy who hired your boy, but a messenger. He's a former duct rat. Runs errands for anyone who'll pay. What sort of trouble has Mouse been getting himself into? Odd jobs for shifty people. Duct rats take whatever is available to get by. Data running, fencing stolen goods, selling illegal VI personalities. Actually, he was selling one of you. Me? Yeah, when you erased a file, it would say, I delete data like you on the way to real errors. That's pretty extreme, Commander. Laugh it up, Garrus. Buggy, though. It crashed every half hour. The error message was about how the galaxy was at stake, and you should fix the problem yourself. What was it you called, Mouse? A duct rat. It's a local slang for the poor kids who grow up in the station. When they're small, they tend to play in the ventilation ducts where adults can't get to them. Aren't the ducts dangerous? Every couple of months, we pull a little body out of them. Lacerated by fan blades, broken by a deadfall, suffocated by vacuum exposure. Those are just the ones we know about. More just disappear. Maybe they get sucked into space. Maybe they fall into the protein vats the keepers run. The Mouse survived long enough that he can't fit in the ducts anymore. He was one of the smarter ones, or the luckier ones. I've heard enough. Mouse is usually upstairs outside the Dark Star. He works out of a public comm terminal. You should pick up a copy of the Shepard VI when you talk to him. It sounds like your boy's running with the wrong crowd. Yes, I agree. If Mouse can't get you in touch with your son directly, he'll know who can. I'll help you if you need it. You don't know us, Captain. Why are you going so far to help us? I've worked Zakara for 2 years. Every day kids turn to crime because they've got no other choice, because their parents don't care. You're trying to save yours. He faces a dark path. We better hurry then. You didn't tell him that Kolyat plans to assassinate someone. I also didn't tell him what you do for a living. Do you normally discuss assassinations with the police? I take your point. Thank you, Shepard. Joten jos aloitetaan ihan politiikasta. Nykyään mä pidän sitä hyvin viihdepohjaisena siihen verraten, mitä se oli silloin joskus 2000-luvun vanhemmalla puolella. Nykyään enimmäkseen, kun mä mitään ikinä kuulen poliitikoista, niin se on jotain lööppilehtien sivuille. Ja niihin yleensä niihin juttuihin liittyy sanat seksi, korruptio, skandaali, luottamuspula ja ei ollut mun vika. Ja sitten tietenkin tää eroaminen. Itse mä en oikeastaan ole mikään puolueen kannattaja ja äänestämässäkin mä oon käynyt vaan kun asuin kotona äidin kanssa ja äiti rahasta täyttämään näitä kansalaisvelvollisuuksia. What are you? Oh shit, Krios. I thought you were tired. Commander Shepard? I thought you died. What do you want with me? Be still, Mouse. You can change your pants in a moment. How do you know Thane? Krios? He didn't. If he didn't say nothing, I ain't either. When we heard the name, I didn't think it could be the same Mouse. He was a contact on the Citadel when I was active. He and some other children would gather information on my targets. We need you to answer some questions. The people I work for. Look, I can't answer questions for just anybody. But you can for me. You gave another Drell instructions for an assassination. Who's the target? I don't know. I didn't ask. Because the people I work for? I can make. We don't have time for this. God, Thane, help me. Help me, Mouse. My son is out there, in the dark. That's why I carried for him. I thought you'd want me to. Please,
Explain. He came in, said he was looking for work. He had a holo of me, the one you took, Krios. I put the word out. Use your old contacts. Elias wanted to hire him. Elias Kellum. One other thing. That Shepard VI you're selling? Oh, shit. You're... Look, you were dead. It was totally legal to make a VI of you. You made money using my likeness. I think I deserve some of the profits, don't you? Oh, sure. How about I just transfer some money to you? I mean, you know, why bother with all the lawyers and taxes and junk, huh? Tell me about Kellum. Human. Moved to the Citadel about 10 years ago. He was little people when you were here, Krios. He got big after the Geth attack. Lots of the big guys from before got cacked, all in them big fancy apartments up on the Presidium. Now he runs the rackets on the lower end of the ward, Shin Akiba. He's seriously bad news. You just saved yourself a world of pain, kid. Yeah, right. When Kellum finds out what I've done, I won't live long. And I can't do anything about it but hide. Krios, you got any kindness for me? Put a bullet in Kellum before you go. Let's head back to Bailey. Yes? Can we talk about my associate's son? You talked to Mouse. Did you get the name of the guy he's working with? Elias Kellum. Kellum? Shit. Look, this is awkward. Kellum and I have an agreement. He doesn't cause too much trouble and buys tickets to the C-Sec charity ball from me. In return, I ignore him. You want to accept bribes? Fine. I don't care how you run your precinct. I want to know if you're going to help me. Yeah, I'll help. Absolutely. I'll get some of my people to bring him in and set him up in a private room. You can interrogate him yourself. I'll stay out of sight. And if I'm lucky, Kellum will believe that I had nothing to do with it. That'll be our next move. But I have other things I want to do first. All right, let me know when you want to move. Can we talk about my... You ready to interrogate Kellum? Bring him in. We might not have much time. I'll make it happen. Wait here. Got Kellum. Tell Bailey we're ready. He'll expect me to get him out of this. Not today, I think. Captain, his lawyer's here. Bet Elias has his VI set to page him if CSEC gets within 10 meters. I'll stall him. Get in there and work fast. We should question him together. Keep the pressure on. Thoughts on how we approach it? Convince him that we'll put a bullet in his head if he doesn't talk. Once he's scared, he'll cooperate. Very well. I'll pretend we're ready to kill him. We can't push too hard, though. We need the information more than we need a corpse. Get me out of these restraints, Bailey. Pretty funny bringing me down here like this. The hell are you two? You ordered a hit on someone. You're gonna tell me who. The only person I'm talking to is my advocate. Here's how it works. I ask a question, you answer the question. You speak when you're spoken to. Who the fuck do you think you are, Mr. bitch? Mr. Kellum, I don't believe you were paying attention. Nice. You just handed me your job. Hit me again and I'll take your money, too. I'm gonna straighten you out as soon as Bailey gets here. Bailey isn't here. We are. You're dealing with us. Got it? What are you, frog boy? Her little apologist?
What, kid? You gonna bore me into confessing? You ain't shit. Come on, hit me. Works for me. No! Do you know what I'll do to you when I get out of here? Keep it up, tough guy. You'll leave in a bag. Go to hell. Ease up. He's no use to us dead. Are we done here? Because I got people to see. I'm done being patient. Give me a name or I'll cut your balls off and sell them to a Krogan. Joram! Joram Taleed! Dorian in the 800 blocks! He's unconscious. No need to wake him up, I think. I'm not shedding any tears. Not over the likes of him. I'd hope to avoid unnecessary bloodshed. Pure results come from pure methods. I worry about what is yet to come. What's the story? Why'd Kellum hire the boy? Assassination. A Turian named Joram Taleed. You know him? Joram? Yeah. You might have seen his posters around. He's promising to end organized crime on the ward. Thing is, his message is all mixed up in race politics. He's anti-human. Are things so bad that people can openly campaign as anti-human? You haven't heard what the aliens have been saying? They think the Council died because our fleet refused to save them. That we stacked the new Council with humans and yes-men. Udina doesn't take any crap from them, but that seems to make it worse. They act like we're jackbooted thugs enforcing a coup. I don't give a damn what Joram's politics are. This is about Thane's son, not him. You might not care, but the people who live here do. Sergeant, get a patrol car. These two need to get to the 800 blocks. Yes, sir. There he is. How do you want to play this? Follow Taleed on the maintenance catwalks. Tell me what he's doing. The Krogan bodyguard will make him easy to follow. Where will you be? The darkest corner with the best view. Amon Kira, Lord of Hunters. Grant that my hands be steady, my aim be true, and my feet swift. And should the worst come to pass, grant me forgiveness. Aina tämä mun kanta on tällainen siksi, että mä oon vaan kyllästynyt kuulemaan näistä pelleilyistä Suomen johtoportaassa. Ja jos kukaan ikinä sanoo mitään järjen sanaa, niin mä käyn sitä äänestää vaikka sitä jätkää siellä puolueessa. Kunhan sanoo asiat niin kuin ne on, eikä yritä hakea mitään julkisuus. Kuvaa kikkailuilla, kuten seksiskandaalit tai epämääräiset lautahankinnat, mitä niitä nyt onkaan ollut. Olen tosin aina itse ollut hiukan politiikka-ihmisiä, ihme ja kumma, kun ottaa huomioon, mitä mä just vuodatin. Yläasteella mä olin eräässä nuorten oikeuksia hakevassa ryhmässä, eli tämmössä kuin Jyväskylän nuorten foorumissa. Mä olin siellä perustajajäsenenä ja toimijana. Ja kyllähän me ihan oikeita asioita ajettiin. Nuorille lisää kuuluvuutta, politiikkaa, enemmän virkistysjuttuja ja niin edespäin. Me myös vierailtiin muilla paikkakunnilla katselemassa muita samantapaisten järjestöjen toimintatapoja ja niin kuin, että miten edistetään viihtyvyyttä ja kuuluvuutta nuorilla. Mä taisin lopettaa ne hommat aika pian sen jälkeen, kun se oli se homma pärähtänyt käyntiin. Siihen vaikutti useampikin syy, mutta ensimmäinen taisi olla kyllä lähinnähän se kyllästyminen ja ajatus siitä, että kyllä se siitä lähtee eteenpäin ilman muakin. Toisin taisi kyllä ehkä käydä, kun mä en ole oikeastaan tästä hommasta kuullut yhtään mitään vuosia. Mä oon kuitenkin jo ammattikorkeakoulun opiskelija. Propsit kyllä Mike Hillille hyvistä kysymyksistä. Että ihan niin kuin mulle suunnattu, että kiinnostaako mua yleisesti vaikuttaminen, ja kyllähän se aina tavallaan, mutta mä tajan olla oikeasti valjaa laiska tehdäkseni nimittäin niin kuin isompaa juttua. Jos jotakin politiikkaa mä nyt oon nuorten pohjoimin lisäksi lähivuosina hoitanut, niin se on tuo Jyväskylän Pokemon-liikan vallankumous. Ja siitäkin on oikeastaan jo 2-3 vuotta, kun se tapahtui. Olisinkin itse asiassa kertoa senkin tässä. Tilanne oli nimittäin tuolloin se, että mä olin about vuoden ollut Jyväskylän ja muunkin Suomen Pokemon liikaskenessä pelaajana mukana. Tuollainen liiderimme Jyväskylässä, sanotaan nyt vaikka nimellä Zeta,
oli siis toimintavastaavamme ja hoitti meille nuo tilat Vaajakoskelta, jonne muuallakin oli aina useamman kilometrin matka polkupyörällä vetää. Tosin mä en ole mitään valittamaan, kun mulla on kavereita, jotka joutu tulee vieläkin kauempaa tuolta melkein toiselta puolen kaupunkia aina tuonne Vaajakoskelle asti. Eikä hän jostakin syystä halunnut kautta saanut tiloja lähemmäksi keskustaa viikonloppuisin, jolloin kaikki olisi oikeasti ehtinyt pelailemaan, vaan viikolla pelit oli kyllä sitten keskustan suunnalla, mutta nuo sunnuntain kerrat, milloin olisi oikeasti jaksanut ja ehtinyt käydä, niin ne oli sitten aina siellä Vaajakoskella pitkän matkan päässä. Ja kaiken lisäksi Zetan itsensä ollessa alaikäinen liigan perustamisvaiheessa, hänen äitinsä oli sitten tuossa vastuussa, mikä oikeastaan antoi sitten Zetalle ja tämän äidille semmoisen suoraan sanoen diktaattorin aseman tässä liigaskenessä. Ja kun Zeta sitten ei itse kyennyt melkein puoleen asioista, tai jopa yli puoleen asioista, mitä liigassa tapahtui mitään, niin sitten tuli hänen äidiltä sanomista, ja meillekin tultiin sitten rähisemään nuorempien riehumisesta, vaikka asia olisi ollut oikeasti Zetan hoidettavissa, eikä niin kuin meidän muiden. Me sitten tähän oikeastaan muiden parin vanhemman liigalaisen kanssa kyllästyttiin ja laitettiin sitten tuolloiselle Suomen liigaskenen vastaavalle tulikivenkatkusta sähköpostia, jossa me selostettiin sen hetkinen tilanne, kuinka Zeta ei oikeasti voinut tehdä mitään itseä, kuinka liigapelailu oli muuttunut enimmälti lasten tarhaksi, eli ylimääräiseksi hommaksi muun vanhemmille pelaajille, kuten minulle. Ehkä kuukausi pari, kun sitä asiaa selviteltiin, ja kuinka ollakaan, niin koska mä olin tavallaan se ihminen, joka homman pisti ihan aluille, niin mulle sit siirrettiin tuo Jyväskylän Pokemon-liigan toiminta vastaavan pesti. Se talo edelleen NS-viralliset merkinnät sun muut asioista, mutta eihän niillä ole loppujen lopuksi mitään väliä, että mä oon itse tosiaan, niin kuin mua pidetään sinä Jyväskylän liiderinä, vaikka mä itteni näen nykyään toiminta vastaavana, kun mä en itse näy hirveästi niin kuin liiga- ja turnauskeneissä enää. Tietenkin hoidan nuo tilat ja ilmoitusasiat, ja se on vähän niin kuin end of story tässä. They'll have snipers outside. I don't need your help. All of you, back off! I'll kill him! No, you won't. Oh my gods. Hostages only work when your enemy cares if they live. Interesting solution. It was a racist and a criminal. Isn't that enough? To some, I suppose. I read your files. Isn't that what you do? Kill people who do bad things? Take the boy into custody. You son of a bitch! Your father and I have killed a lot of people. You haven't. There's no reason you should start. I read his files. What made it all right for him to kill all those years? I was six when the Hanar began to train me. I didn't know any better. Your mother woke me from my battle sleep. And why did you leave her? Why weren't you there when she died? Your mother. They killed her to get to me. It was my fault. What? After her body was given to the Deep, I went to find them. The Triggermen, the ringleaders. I hurt them, eventually killed them. When I went back to see you, you were older. I should have stayed with you. I guess it's too bad for me you waited so long, huh? Kolyat, I've taken many bad things out of the world. You're the only good thing I ever added to it. This isn't a conversation you should have in front of strangers. Boys! Take Kolyat and his father back to the precinct. Give them a room and as much time as they need. I'm surprised you're letting him do that. You think he's the only man who ever screwed up raising a son? I have to get back to the precinct. Come on, I'll give you a lift. Ja sitten toinen kysymys, mikä tässä Maikin viestissä oli, että minkä pystyy tähän politiikka-aiheeseen liittämään, että kiinnostaako mua yleisesti politiikka vai suosinko mä mahdollisesti muita vaikuttamisen keinoja, kuten esimerkiksi vaikka kansalaisaloitteita. Politiikka-kannasta mä kyllä on jo selittänyt, kuten varmaan huomasitte, joten jäljelle jää sitten noin muut vaikuttamisen keinot, ja eihän mua oikeasti, siis kyllä mä sanoin, että mua kiinnostaa, mutta sitten just, että mä en vaan jaksa.
toinen sitten on ehkä se, että jotakin tämmöisiä, mitä mä nyt videoissa satun puhumaan, kuten näissä kulmilta kuuluu videoissa tuun puhumaan, niin on vähän se, että mä yritän niillä sitten ehkä herättää keskustelua ja ehkä mahdollisesti jopa onnistun vaikuttamaan johonkin, en tiedä, tuskin siitä, mitä sen kummempaa tulee diipadaapaa. Jos mä siis ikinä oikeastaan siirryn politiikkaan, niin se on sitten diktatuuri, jonka päällä minä seison, ja tietenkin mä kuuntelen siellä huipulla omaa kansani, joten pistäkääpä sinne sitten kommenttia. Kommenttiboksiin saa laittaa asiaa niin tästäkin kuin seuraavasta aiheesta, niin myös palattua asiaa sun murjens. If you've got another suggestion, I'm listening. Give him a job. He can work off his debt to society and you can keep an eye on him. It sounds like more work for me, and I can't just deputize him into CSEC. You have to go through channels. I didn't say have him work for CSEC. I said have him work for you. Interesting. I'll think about it. Thank you, Captain.